But I believe that sometimes, even if we cannot see, Mutta joskus, vaikka me emme näekään, there are things happening in the spirit. niin hengessä tapahtuu asioita. That's called faith. Ja tätä kutsutaan uskoksi. It's the assurance of the things which we cannot see. Sillä on asioita, joita me emme voi nähdä. Se on usko on luja luottamus siihen, mitä me emme näe, vaan odotamme. You shouldn't live only on what you can see and feel. Ei voi elää vain sen varassa, mitä näkee ja kokee. If you do so, you're very limited. Jos sinä elät vain niin sinä olet hyvin rajoitettu. Do you know that there are several TV signals here? Tiedättekö, että täällä on paljon tällaisia TV-signaaleja menossa täällä? You don't see them, Eihän niitä näy. but turn your TV on and you'll see them. Mutta jos sinä In panet televisiosi päälle, niin sinä näet, että täällä tapahtuu liikettä. Same thing with the spiritual realm. Näin on myöskin hengen maailmassa. There's a spiritual activity right here, Juuri nyt täällä on hengellistä aktiviteettia, which you're not seeing right now. jota sinä et näe juuri nyt. But when you turn on Mutta kun sinä by faith, uskon kautta, faith turns the spiritual activity on for us to usko see. panee nämän to hear hengellisen and to feel. toiminnan päälle ja näkyväksi. By faith we enter in. Uskon kautta me astumme siihen sisään. When we receive the spirit of wisdom and revelation, we can enter in by faith. Kun me saamme ilmestyksen ja viisauden hengen, me voimme astua näihin Say, asioihin God, sisälle. I'm entering in your presence by faith. Sano, että Jumala, nyt minä astun sinun läsnäoloosi uskossa. I'm entering to that place. Minä tulen siihen paikkaan. Because your word says Sinun sanasi that sanoo, we can come in with confidence before you että me voimme uskalluksella tulla through sinun the blood of eteesi. Jesus. Jeesuksen veren I come in kautta. with confidence, Ja uskalluksella. knowing that I'm welcome in the presence of my Father. Tietäen, että minut toivotetaan tervetulleeksi Isän edessä. Knowing His heart for me, Sillä minä tunnen hänen sydämensä minua that He's kohtaan. for me, not against me. Että hän on minun puolellani eikä minua vastaan. He's for you. Hän on sinun puolellasi. Hallelujah. He's for you. Hän on sinun puolellasi. And tonight, God wants to open your heart. Ja tänä iltana Jumala haluaa avata sinun He wants sydämesi. to enlighten your Hän understanding. haluaa valaista sinun ymmärryksesi. He wants to give you that spirit of wisdom and revelation Haluaa antaa sinulle tällaisen ilmestyksen ja viisauden hengen, to show you että hän voi näyttää the sinulle riches of His glorious hänen inheritance. kirkkautensa perinnön rikkauden. How many like that spirit of wisdom and revelation? Kuinka moni haluaa tämän viisauden ja ilmestyksen hengen? Hallelujah. It's available to you. Se on saatavissa It's sinulle, available to every believer. kaikille uskoville. There are so many things that are available to us. Niin monet asiat ovat meille saatavissa, It's right inside of us already, koska oikeastaan ne on jo meidän sisässämme, but we're not aware of them. mutta me emme ole niistä tietoisia. Tonight, God wants to stir it up. Tänä iltana Stir Jumala this haluaa thing- He herättää stirred the nämä gifts asiat, up. herättää ne henkiin. What did Paul tell Timothy? Mitä Paavali sanoi Timoteukselle? Stir the gifts up Herätä henkiin se henki ja se inside of lahja, you. joka sinussa Stir on. it up. Herätä se henkiin. Tonight I came here to stir you up. Tänä iltana olen tullut tänne herättämään teitä. Stir up what is inside of you Herättämään teissä sitä, mikä teidän sisimmässänne on. so that God may enlighten your heart, Että Jumala voi valaista teidän sydämenne that God may enlighten your understanding, ja ymmärryksenne, enlighten your vision, näkynne, open your eyes avata so silmänne, you can see että voitte nähdä beyond your circumstance. yli olosuhteiden. When you walk through the eyes of the Spirit, Kun te näette ja katsotte uskon silmien you kautta, can see things that no one else can see. voitte nähdä asioita, joita kukaan toinen ei näe. And that opens the way for amazing miracles to take Ja place. se avaa ihmeellisille ihmeille tien. How many remember the woman with the issue of blood? Kuinka monta muistatte sen naisen, jolla oli verenvuototauti? She had that issue for 12 years. 12 vuotta hän oli sairastanut He sitä. spent all the money she had on doctors. Kuluttanut lääkäreille kaikki rahansa.
But one day she got a download from heaven. Mutta eräänä päivänä hän sai latauksen taivaasta. If I only touch the hem of his Jos garments, minä I'll vain be made kosketan whole. hänen viittansa lievettä. She could see with the eyes of faith Hän pystyi uskon kautta näkemään sen. what her natural eyes could not see. Jotakin, mitä hänen luonnolliset silmänsä eivät nähneet. She could see beyond her Hän situation pystyi näkemään olosuhteensa through the ylitse. eyes of faith. Uskon silmien kautta. And she said, Ja hän sanoi, if I only touch jos minä vain kosketan the hem of his garment, hänen viittansa lievettä, I shall be made whole. niin minä paranen. She could picture herself doing it. Hän pystyi näkemään mielessään, että hän tekee niin. She could see herself doing it. Hän näki itsensä tekemässä sitä. But there was a crowd Mutta siellä oli ihmispaljous right in front of her. aivan hänen edessään. What did she do? Mitä hän teki? Okay, today's not my day. Ei hän sanonut, että tänään ei ole minun päiväni. I came here to touch Jesus, Mä tulin koskettamaan Jeesusta. but there's a crowd here. Mutta täällä on niin paljon porukkaa. I'm so sorry. Voi että. I'll go back home. Mä menen kotiin takaisin. Real faith is persistent. Todellinen usko on sitä, että sinä pusket lävitse. Real faith goes through obstacles. Todellinen usko menee vastoinkäymisten lävitse. Real faith pushes through difficulties Se menee vaikeuksien lävitse. to pursue what the eyes of the Spirit can see. Niin, että se saa sen, mitä uskon silmä näkee. In the Spirit, she saw, Hengessä hän näki, I'm gonna touch the että hem of his minä garment. kosketan tuon parantajan viittaa. I'm gonna do this. Minä teen sen. In the natural, Luonnollisessa she saw a crowd right in front of her. hän näki nämä esteet ja väkipaljouden. You know what? Mitä? I'm gonna push through the crowd. Mutta hän päätti, että hän tunkeutuu siitä lävitse. But I'm gonna get you here. Ja minä otan kiinni hänestä. Excuse me, sir. Anteeksi nyt vaan. Excuse me, ma'am. Rouvat ja I herrat, gotta get to my anteeksi. destination. Minä menen sinne, minne I minä gotta haluan. get to the place I saw in the Ja minä menen Spirit. sinne, mitä minä I näin gotta get to hengessä. my destination. Minä menen I päämäärään. saw myself touching the hem Minä of his näin, garments. että minä kosketin viitan And lievettä. my healing is Ja here. minun My freedom is minun here. vapaukseni on I'm tässä. gonna receive Minä saan the vapauden ja revelation that I parantumisen. received. Minä saan sen, in my mitä minä spirit. näin, mitä sain henkeeni. I'm gonna touch him. Minä kosketan häntä. Excuse me. Anteeksi vaan. I must touch him. Minun täytyy koskettaa häntä. Amen. And she went through. Ja hän meni She lävitse. passed through. Hän meni lävitse. She got it. Ja hän sai sen. The moment she did, Ja sillä hetkellä, kun hän sai viitan liepeestä kiinni, power was released. voima vapautui häneen. Jesus stopped everything. Jeesus pysäytti koko menon. Who touched me? Kuka minun koski? The disciples said, Opetuslapset sanoivat, what are you talking about? mitä Jesus? sä puhut? Everybody's touching. Täällähän kaikki koskettelee kaikkia. There's a big crowd here and Hirveä iso everybody's pushing porukka täällä. everybody. Kaikki työntelee kaikkia. Who touched you? Kuka sinua kosketti? What do you mean who touched you? Kuka sinua kosketti? Jesus said, Jeesus sanoi, I felt. minä koin. I felt. Minä koin. You know, some people say, you're not supposed to feel anything, bro. Jotkut ihmiset sanovat näissä asioissa, että ei pidä tunteita eikä We live katsoa, ei by mitään faith. tunteita. Me eletään vaan You uskossa. don't need to feel anything. Ei tarvitse mitään niistä You know, tunteista. these people who feel something, Ne they ihmiset, feel jotka kokee power, they feel kaikenlaista ja electricity. ne They don't know what they're sähkövirtoja talking ja about. kaikkia. Ei tiedä, mitä ne puhuu. But Jesus said, Mutta Jeesus sanoi, I felt. minä koin. I felt Minä koin, the power, että voimaa, the virtue tämä Jumalan voima, came out of me. lähti minusta. The moment the woman's faith Sillä hetkellä, kun tämä naisen usko touched Jesus, kosketti Jeesusta, the power of God was niin released. Jumalan voima vapautui. Amen. But before her faith could be activated and become reality, Mutta ennen kuin hänen uskonsa pystyi tulemaan näkyväksi, the eyes of her heart were open to understand if I only touch the hem of his garment, hänen I'll be made whole. sydämensä silmät avautuivat ensiksi siihen, että jos minä vain kosketan Jeesuksen viitalievettä. Before she could come to action, Ennen kuin hän pystyi toimimaan,
The eyes of her heart were open to see. Hänen sydämensä silmät avautuivat näkemään. If I only touch. Jos minä vaan pääsen koskettamaan. If I only touch. Jos minä vain pääsen koskettamaan, I'll be healed. niin minä paranen. The moment she put action Sillä hetkellä, kun hän pani sen toimintaan, to that revelation, sen ilmestyksen, she received her miracle. hän sai parantumisensa. Faith will cause you to have action. Sillä usko saa sinut tekemään jotakin, toimimaan. I was just in Norway last November. Viime marraskuussa olin Norjassa. We were doing a ministry school there Me pidimme siellä tämmöisten palvelutyön koulutusjutun for 4 days. 4 päivän ajan. And in these schools, it's very intensive. Se oli hyvin intensiivistä. We teach morning, afternoon, and night. Me opetimme aamulla, päivällä ja iltapäivällä ja illalla. And it's a lot of teaching, Siinä oli paljon opetusta, but it has the anointing mutta siinä oli voitelu. that makes a difference. Ja siitähän se ero on. It's not boring. Se ei ole pitkästyttävää silloin. Amen. Amen. When the Holy Ghost anoints your teaching, Kun Pyhä Henki voitelee sinun opetuksesi, there's a flow to it. niin siihen tulee tämä Jumalan virta. But these schools, people have to sign up for it. Mutta näihin kouluihin piti ilmoittautua. There's material, there's a fee. Siinä oli hintoja, siinä oli materiaalia. So we had a good number of students there Meillä oli aika kiva määrä opiskelijoita siellä in Oslo. Oslossa. On the last night, Viimeisenä iltana I was teaching about healings and miracles minä opetin parantumisista ja ihmeistä. and how the church is called to function in that and Kuin- see that as a reality. to Kuinka seurakunta on kutsuttu vaeltamaan siinä ja näkemään sen tulevan todeksi. The interesting thing is this. Mielenkiintoinen asia oli se, One lady eräs nainen heard about kuuli this school, tästä koulusta, but she didn't sign up. mutta hän ei ilmoittautunut She didn't come any of the days. eikä tullut minään päivänä sinne. But she had a daughter that was born deaf. Mutta hänellä oli tytär, joka oli syntynyt kuurona. She heard that we are going to be teaching about miracles. Sitten hän kuuli, että me aiomme opettaa ihmeistä. On her heart, Sydämessänsä it came something. jotain tuli hänen If sydämeensä. I take my daughter there, Jos minä vien tyttäreni sinne, she'll be healed. hän paranee siellä. Who told that to her? Kuka sen sanoi hänelle? I didn't even know the lady. Minä en edes tuntenut tätä naista, The eyes of her heart vaan hänen sydämensä were silmät enlightened. valaistuivat, The moment she heard about it, kun hän kuuli siitä. she said, if I only take my daughter, Hän sanoi, jos minä vaan vien tyttäreni sinne, she'll be healed. hän paranee. So I got there to the church, Minä tulin seurakuntaan and the pastor came to me ja pastori tuli minun and said, luokseni Hermes, ja sanoi, Hermes, we have a little problem here. meillä on täällä pieni ongelma. I said, what's the problem? Mikä se ongelma on? This lady came here. Tämä nainen on tullut tänne. She didn't sign up for the school. Hän ei ole tullut tämän koulun She said jäseneksi. she's here for the meeting. Hän sanoi, että hän on vain tätä kokousta What should I varten. do with her? Mitäs mä teen tämän naisen kanssa? Her daughter is deaf Hänen tyttärensä on kuuro from both ears, molemmissa and korvissansa. she was born completely deaf. Hän oli syntynyt ihan täysin umpikuurona. I said, let her stay. Mä sanoin, että anna sen olla siellä. Of course. Tietenkin. I'm not gonna kick her out. En mä aio sitä ulos You potkia. know? So, and he said, she wants prayer right now. Hän sanoi, se haluaa just nyt rukousta. And I said, not right now. Mä sanoin, että ei ihan just nyt. I said, I didn't feel in my spirit for that moment. I said, Koska mä en kokenut, että minun let's olisi go through the class. pitänyt juuri silloin rukoilla hänen And puolestaan. by the end of the class, Mä sanoin, että mennäänpäs läpi se opetus. I'll pray for the girl. Ja sen opetuksen jälkeen mä rukoilin tämän tytön puolesta. So I taught for 1 hour and a half. Mä opetin 1,5 tuntia. Then we had a break. Sitten pidettiin paussi. Everybody was eating. Kaikki söivät jotakin. Then we came back. Sitten me tultiin I takaisin. taught for 1 hour and a half again. Taas opetin 1,5 tuntia. So only of teachers like 3 hours plus the break. 3 tuntia breakin kanssa, siis tauon kanssa. And by the end of the session, Ja tämän session jälkeen said, let's come here for prayer. hän sanoi, että nyt voi tulla The rukoukseen. first one was the mother with her daughter. Ensimmäiseksi tuli tämä äiti ja pray se for her. kuuron tytön äiti tai pojan. And I said, Lord, she's waiting for a miracle. Ja minä sanoin, että Herra, hän odottaa nyt ihmettä. And only you can do that miracle. Minä sanoin, että Herra, vain sinä voit tehdä sen ihmeen. I'm just an instrument. Minä olin vain välikappale, But Father, she's looking at mutta you. hän katsoo nyt Isä sinuun.
And honestly, sometimes people have more faith than I have. Ja joskus ihmisillä muuten itsellään saa enemmän uskoa kuin minulla. I'm serious. Joskus ihan I'm tosissani. not saying that I don't believe that God can do this. I've seen it. Ei niin, että minä en uskoisi. Minä olen nähnyt paljon. Sometimes Mutta joskus. you're just not in a mood. You know what I mean? Mutta joskus sä et ole ihan niin kuin sillä päällä. You're tired. Olet väsynyt. You're sleepy. Vähän nukuttaa. But she came with so much faith. Mutta hänellä oli niin paljon sitä uskoa. That, here, Hän sanoi, että tässä. pray for her. Rukoile hänen puolestaan. Now that's radical faith. Se on radikaalia uskoa. The girl was born deaf. Sillä se oli syntymästään saakka kuuro. The doctors couldn't do anything about it. Eikä lääkärit mitään sille voinut. Said okay. Onks tää? Mä sanoin okei. I lay hands on her ears. Mä laskin Actually, korvia. first I started talking to her. Ensiksi mä aloin puhumaan ennen kuin mä 'Cause, rukoilin you know, I sille really tytölle. like real things. Mä nimittäin tykkään todellisista jutuista. I like genuine miracles. Mä tykkään aidoista I ihmeistä. like real stuff. Mä tykkään tosjutuista. We don't need any fake. Me ei tarvita semmosia We tekeleitä. don't need to try to impress anybody to Eikä show me who we are. tarvii kenenkään edes tehdä vaikutusta, mitä me ollaan. I just don't need that stuff. Mä en halua semmoista. Either it is real or I don't want it. Joko se on todellista tai sit mä en halua mitään. I like the authentic move of the Holy Ghost. Mä tykkään autenttisesta, aidosta Jumalan pyhän hengen liikehdinnästä. Amen. So I began to talk to the girl Mä aloin puhumaan sille because I tytölle, wanted to certify that she was really deaf. koska mä halusin tarkistaa, että onko se ihan oikeasti kuuro. And she was looking at me like this. Se katsoi minun tällä tavalla. She was not hearing anything Ei that I se was kuulu saying. yhtään mitään, mitä mä sanoin. And the mom was like, I told you she's Mähän deaf. sanoin, sanoi se äiti, että se on I was kuuro. like, okay, I believe you. I'm Ja mä just sanoin, checking. okei, mä uskon sua. Ja. So I lay hands on both of her Mä panin ears. molempien korvien päälle And I said, in kädet. the name of Jesus Christ, Ja mä sanoin Jeesuksen Kristuksen I nimessä. command these deaf ears. Minä käsken näiden kuurojen korvien Open! aueta. Now! Nyt! In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Then the girl looked at me differently. Sitten se tyttö alkoi katsoa minun She had tällä some big eyes. isoilla silmillä. And I began to talk to her. Mä aloin puhumaan And she hänelle. was scared. Ja se oli ihan pelästyneen näköinen. The reason why she was scared because she never heard in her life. Koska se ei ollut koskaan ei aikaisemmin kuullut mitään. Then the mom started crying. Äiti alkoi itkeä. I began to snap my finger Mä aloin tehdä näin sormilla, so she could respond. että hän voisi vastata And the siihen. girl was snapping her finger. Ja tyttö teki samalla tavalla. I began to clap my hands. Mä aloin taputtaa näin I käsiä. went behind her, Mä menin taakse, clapped once, taputin she kerran. clapped once. Hän taputti yhden Clap kerran. twice. Mä taputin 2 She kertaa. clapped twice. Se taputti 2 kertaa. People began to understand that she was hearing. Ihmiset alkoi ymmärtää, että hei, se on ihan parantunut. Then I began to say, Jesus. Sitten mä sanoin Jeesus. And at first she's like, yes. Sitten se sanoi, että jes, sanoi And tyttö. everybody's like, all right. Mä sanoin, että se on ihan hyvä, hyvä. I said, Jesus. Mä sanoin Jeesus. She goes like, Jesus. Jeesus sanoi I tyttö. said, Jesus. Mä sanoin Jeesus. Jesus. And then the girl screamed, Ja tyttö Jesus. sanoi Jeesus, huutaa tyttö. Everybody started jumping and praising God. Kaikki alkoi hyppimään ja ylistämään Jumalaa. God opened that girl's deaf ears. Jumala aukasi sen tytön kuurot That korvat, was 100% deaf joka oli 100% kuuro from birth syntymästä lähtien in Norway. Norjassa. This is not Africa. Ei Afrikassa. Some people have the idea that God moves only in Africa. Jotkut luulee, että vain Afrikassa Jumala Oh, toimii. brother, did you see that video on YouTube of Africa? Oletko nähnyt veli sen videon sieltä Afrikasta? Praise God for Africa. Kiitos Jumalalle Afrikasta. But it's good that we see miracles here in Finland. Mutta on ihanaa, että me Norway, nähdään ihmeitä in Suomessa, Europe, in Brazil, in Brasiliassa, America. Amerikassa. Jesus is the same. Jeesus on elänyt. Woo! That mother received an enlightenment on her heart. Tämä äiti sai valon sydämeensä. If I go to the school, Jos minä menen tuohon if I go to that kouluun, meeting, hän sai, jos mä menen sinne kouluun My daughter ja minä will menen be sinne healed. kokoukseen, niin minun tyttäreni paranee. she received the spirit Hän sai sen of hengen, wisdom, viisauden hengen, revelation, ilmestyksen that opened hengen, her heart joka avasi hänen to sydämensä see what was available to her. näkemään sen, että mitä häntä varten on.
You need the eyes of your heart to be enlightened tonight. Sinä tarvitset, että sinun sydämesi silmät With the valaistuvat spirit of wisdom and revelation. viisauden ja ilmestyksen hengellä So that tänä you may iltana. see what is available to Että sinä you. voit nähdä, mitä sinua varten on olemassa. Woo! Glory to God. Kunnia Jumalalle. Hallelujah. Woo! Hallelujah. Halleluja. Glory to God. Kunnia Jumalalle. Kunnia. Woo! Kirkaus. You know, I was in Turku Minä olin Turussa last year. viime vuonna. We saw some crazy miracles there. Me näimme siellä hulluja ihmeitä. Same thing happened, Samoja asioita but in a tapahtui. different way. Eri tavalla. I was scheduled to preach from 2 to 4 and then 5 to whatever. Minun piti saada 2-4 ja sitten 5 vähän eteenpäin minne liian. I was really tired on that day. Olin tosi väsynyt sinä päivänä. We had an intense schedule. Oikein intensiivinen ohjelma meillä oli. So I wanted to get some rest before the other meeting. Halusin saada lepoa ennen sen seuraavan kokouksen alkua. And I was leaving through the hall of the church. Mä lähdin siellä seurakunnan käytävää pitkin. This man approached me and he grabbed my arm. Jos mies tarttui mun käteen. You gotta pray for my mother. Sun täytyy rukoilla mun äidin puolesta. And I said, okay, next service I'll pray Mä for my sanoin, mother. seuraavassa kokouksessa He rukoilen. said, no, you gotta pray right now. Ei, kun sä rukoilet just nyt. And I said, why right now? Miksi just nyt? Can't your mother wait? Eikö sun äiti voi vähän odottaa? He said, no, she cannot wait. Ei, She's going ei. home. Hän on menossa just kotiin. And I said, okay, I'll pray for your mother. Okei, mä rukoilin sun äitis puolesta. What's her problem? Mikäs sen ongelma on? Oh, I know her leg is shorter than the other. Se toinen jalka on lyhempi kuin So, toinen. all right. How Mut much mä sanoin, shorter? että kuinka paljon lyhempi se It's toinen like jalka? 5 centimeters. 5 senttiä. It was not just a little bit. Ei vaan ihan pikkusen. It was at least 5 centimeters. Ainakin 5 senttiä. The lady could not even walk. Ei se pystynyt kunnolla kävelemään. She had to use crutches and a special boot. Hän täytyy, kainalosauvoja piti käyttää ja sitten erikoissaappaat. Then he said, here's my mother. Sanoin, tässä on mun äiti. Sanoin, että mies. Just pray for her. Rukoile sen puolesta. All right. Mä sanoin, että okei. He had more faith than I did at that time. Hänellä oli enemmän uskoa kuin minulla oli sillä hetkellä. I said, okay, ma'am, I'm going to pray for you. No niin mä rukoilen sun I just puolesta, lay hands on rouva. her. Father, touch her in the name of Jesus. Mä sanon, että Jeesuksen nimessä Isä kosketa And the häntä. power of God Ja Jumalan voima grew her leg out. kasvatti hänen Then jalkansa. as I was praying for her, Kun minä rukoilin hänen she fell puolestaan, on the ground, hän putosi maahan, threw the crutches out, heitti kainalosavat and pois here comes the son. ja sitten poika tuli. He knelt down, Hän kumartui maahan. he pulled the boots out. Hän veti sen äidin saappaat pois. I didn't tell him to do that. En mä käskenyt sen vetää niitä pois. He just did. Se vaan meni ja He veti. pulled the boots out. Veti saappaat Then pois. I could see the difference. My goodness, it was huge difference. Mä näin, että sinne jaloissa oli valtava ero. And so ollut. seriously, it didn't grow out yet. Mä sanoin, että ei tää nyt vielä ole kasvanut, sanoin minä. It was a big difference. Siinä on iso ero vielä. I was like, all right, I'm gonna pray again. Ja mä sanoin, että okei, rukoilla uudestaan. So as I knelt down, Mä kumarruin maahan. I touched her legs, Mä kosketin näitä jalkoja. and I was gonna pray again. Ja mä olin rukoilemassa uudestaan. But the moment that I touched her Mutta legs, sillä hetkellä, kun mä koskin hänen her shorter jalkaansa, leg just grew out. niin se jalka vaan lähti kasvamaan I siinä. didn't even pray for her. Eikä mä edes kerennyt Again. rukoilemaan hänen puolestaan. And then there was people were looking. Ihmiset katsoivat, They're like, look, it grew out. kato nyt se kasvo, se jalka. But the son came. Poika tuli Said, siihen. but there's a little difference still here. Ja poika tuli sanomaan, että jankutti, että siinä on vielä vähän eroa. I was like, all right. Mä sanoin, että okei, Say, Lord, Herra, you made this leg grow. sä sait sen jalan kasvamaan. Please just finish the job in Tee Jesus' se name. nyt Jeesuksen nimessä loppuun. Then the little bit that was left grew. Niin sit se pikkupala kasvoi lisää siihen vielä. The lady got up, Se nainen nousi ylös, threw the sieltä, crutches out, heitti nämä kainalosavat started pois, walking alkoi kävelemään. normally. Ja se oli ihan normaalia She kävelyä. couldn't walk before. Aikaisemmin hän ei The pystynyt difference was kävelemään. so big that she was like that. Hän käveli tällä tavalla.
She had to hold herself on the walls or use a walker or use the crutches. Hänen täytyy joko käyttää tätä kainalasouvaa tästä tukea. She came back home. Hän tuli takaisin kotiin. Her husband's not a believer. Hänen miehensä ei ollut ollenkaan uskovainen. He was sleeping Hän oli nukkumassa in the room. huoneessa. She opened the door of the room, Hän avasi sen huoneoven, walking without the crutches. käveli ilman kainalasouvaa Said, sisään. honey, look at me. Kato minua, hei, sanoi miehellensä. And said, what are you doing? Mä sanoin, mitä sä oot tekemässä? I'm walking, look at this. Näetkö, että mä kävelen? Jesus grew my leg out. Jeesus kasvatti mun jalan. Hallelujah. But what happened? Mutta mitä tapahtui? The son Tämä poika got a revelation in his heart. sai ensin ilmestyksen sydämeensä. I'm going to ask prayer for my mom right now. Minä She'll be here. pyydän juuri nyt, että tuo He mies had rukoilee a minun faith äitini that was puolesta. determined. Hänellä oli tämmöinen määrätietoinen usko. It was determined to even pull my arm and say, you got to pray right Se now. tuli vetämään mun kädestä, se oli niin määrätietoinen. He would not take a no for an answer. Eikä hän suostunut kuulemaan ei vastauksena. Then after the people saw that, Sen jälkeen kun ihmiset näki tämän, pray for this lady here, she's deaf. että kuunnelkaa tämä, rukoilkaa tämä. And then there was a line of people to be Sitten tuli prayed ihmisiä, jotka for. halusivat rukousta kaikenlaisten asioiden There was puolesta. no break. Eikä tullut mitään We paussiakaan. extended that meeting, Me pidennettiin niitä kokouksia. and the meeting went up to 10 p.m. Me se 10 asti illalla. From 2 o'clock to 10 p.m. 2–10. 8 hours of meeting. 8 hours. 8 tuntia kokousta yhteen soittoon. And people being healed and set free by the power Ihmisiä of God. parani ja ihmisiä vapautui, Because people got a revelation. koska ihmiset saivat ilmestyksen. They saw, this is available. He näkivät sen, että It's tämä on available. saatavissa. The eyes of their Heidän understanding were silmänsä enlightened ymmärrys to valaistui ja see aukeni. the riches He of näkivät God's glorious Jumalan inheritance. kirkkauden ja perinnön suuruuden. Healing is the children's bread. Tämä parantuminen ja terveys on lasten leipää. It's your bread. Se on sinun It's leipääsi. your right. Se on sinun oikeutesi. By his stripes we are. Hänen haavojensa kautta me olemme parannetut. Glory. Kirkkaus. Jesus wants to open your heart. Jeesus haluaa avata And sinun enlighten your sydämesi understanding. ja valaista sinun He wants to ymmärryksesi. enlighten your vision Haluaa valaista sinun so that you can näkyysi, see beyond your circumstance. että sinä voit nähdä So that you olosuhteisi can see yli, beyond your natural limitation. luonnollisten rajoitustesi ylitse, So that you can see beyond your background. jopa taustasi ylitse So that you can see beyond your past. ja menneisyytesi ylitse. Hallelujah to your anointing. Amen, amen. So that you can see beyond your bondages. Ja siteittesi, kahleittesi ylitse. Woo, glory. Amen. Man, I feel the anointing. Ja minä koen Jumalan voitelua. How many remember? Am I going too long here? Onko mä vähän liian pitkään Are you puhussa? fine? Onko kaikki ok? Ei. Go on, go on. How many remember the blind Bartimaeus in the Bible? Kuinka monet muistatte sokean Bartimeuksen tarinan Raamatusta? The story in the book of Mark. Markuksen evankeliumissa. Bartimaeus the eyes of his heart were enlightened. Bartimeuksen sydämen silmät saivat valon. Said, if I cry out to Jesus, Jos minä huudan Jeesusta, he'll come and heal me. hän tulee ja parantaa minut. Blind Bartimaeus Sokea Bartimeus, was using like a cloak. hän käytti tätä viittaa. When Jesus called him, Kun Jeesus kutsui häntä, he left whatever that was binding him hän jätti sen entisen viittansa, joka sitoi häntä, to meet Jesus. ja lähti kohtaamaan Jeesusta. And those garments, Ja ne vaatteet, what he was wearing, mitä hän piti yllään, back then it was
typical of people who are beggars. Se oli nimittäin, hän käytti kerjäläisen vaatetta. Tyypillistä kerjäläisen vaatetta. It was part of his identity. Se oli hänen identiteettinsä osa. He was a beggar. Hän oli kerjäläinen. But he said, Son of David, Hän sanoi, Daavidin poika, have mercy on me. armahda minua. Son of David, Daavidin poika, have mercy on me. armahda minua. The Pharisees came. Fariseukset ilmestyi. Please be quiet. Olepas kun nyt hiljaa. You're disturbing here. Sä häiritset täällä. Shouting too much. Sä huudat vähän liian kovaa. You're going to disturb the master. Sä häiritset mestaria. Let's have the church service quietly. Pidetään tämä seurakunta tällaisena maltillisen hiljaisena. Don't cry out. Ettei huudeta. Jesus is not deaf. Jeesus ei ole kuuro. But blind Bartimaeus Mutta sokea Bartimeus, had a revelation. hän sai ilmestyksen. If I cry out, Jos minä huudan, he'll hear me, hän kuulee minua. he'll heal me. Hän parantaa minut. Son of David, Daavidin poika, have mercy on me. armahda minua. Have mercy on me. Armahda minua. And the Bible says when the Pharisees told him, he shouted all the louder. Ja kun fariseukset kielsi häntä, niin Raamattu sanoi, että hän huusi vielä Jesus, kovempaa. Son of David, Näin, have mercy on me. näin juuri. Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Now let me give you a secret here. Nyt minä sanon salaisuuden tässä. Bartimaeus was not seeing Jesus. Ei Bartimeus nähnyt Jeesusta. Why do I say that? Miksi minä sanon Because he näin? was blind. Koska hän oli sokea. He couldn't see Jesus passing by. Hän ei edes nähnyt, missä Jeesus siellä meni. But he heard. Mutta hän kuuli. Someone told him Joku oli hänelle kertonut, Jesus of Nazareth was passing että by. Jeesus, nasarettilainen, kulkee tästä nyt. He couldn't see, Ei hän pystynyt but he näkemään, heard. mutta hän kuuli. Maybe tonight Ehkä tänä iltana. you're blind spiritually. Sinä olet sokea You hengellisesti. cannot see what I'm saying. Et näe sitä, mitä minä puhun. You cannot see beyond your natural Et eyes. näe muuta kuin mitä luonnollisin silmin But näet. I'm telling you tonight, Minä sanon sinulle tänä iltana. Jesus of Nazareth Jeesus is here in nasarettilainen this place. on täällä tässä And if you paikassa. only cry out to him, Ja jos sinä haluat huutaa hänen he'll open puolensa, the eyes of your understanding. hän on avaava sinun ymmärryksesi silmät. So the Bible says Bartimaeus left his cloak. Ja Raamattu sanoo, että Bartimeus jätti viittansa. He left what identified him as a beggar. Ja hän jätti sen, mikä oli identifioinut hänet kerjäläiseksi. To meet Jesus. Ja hän lähti kohtaamaan You gotta Jeesusta. leave your past behind you. Sinun on jätettävä You menneisyytesi gotta taaksesi. leave the wrong identity behind Sinun on you. jätettävä väärä identiteettisi taaksesi. You are not a victim. Sinä et ole uhri. You're not a slave. Sinä et ole orja. You're not the devil's hostage. Sinä et ole panttivanki paholaisen kynsissä. Leave that behind you Jätä ne taakse and go meet Jesus. ja mene kohtaamaan Jeesusta. He'll open the eyes of your Hän understanding. on avaava sinun sydämesi He'll open your ears to ymmärryksen hear what the Spirit of the Lord ja says. korvasi, että sinä kuulet, mitä Herra sanoo. And to understand the riches of His glorious inheritance. Että sinä ymmärrät tämä hänen suuren kirkkautensa, suuruuden ja perinnön. Woo! Hallelujah. Woo. There's joy in His presence. Hänen läsnäolossansa on iloa. A lot of joy. Paljon iloa. As a matter of fact, the Bible says in His presence there's fullness of joy. Oikeastaan Raamattu sanoo, että hänen läsnäolossa on täynnä iloa. Fullness. Ihan täynnä iloa. And pleasures on His right hand. Ja hänen oikeassa kädessään on voimat. Woo! Do you know that the presence of God is pleasurable?
tämä Jumalan läsnäolo on semmoista miellyttävää. It satisfies your Se soul. tyydyttää It meidän satisfies your sielumme spirit. ja meidän henkemme. It makes you alive. Se saa meidät eläviksi. God wants to open the eyes of your understanding. Jumala haluaa avata sinun ymmärryksesi silmät, To give you revelation of what is available to you. että hän voi antaa sinulle sen ilmestyksen, joka on saatavissa sinua varten. The glory of God is available to the church. Jumalan kirkkaus on saatavilla seurakunnalle. Miracles are available for the church. Ihmeet ovat saatavilla Power is seurakunnalle. available for the Voima church. on saatavilla seurakunnalle. Revival is Kyllä. available for the church. Sorry. Yes. I agree. Hallelujah. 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 Yes. Ha ha ha. Amen. Yeah. Thank you, Father. Kiitos Isä. Thank you, Lord, Kiitos Herra for your glory. sinun kirkkaudestasi. Woo. It's available. Se on saatavissa. Let him open the eyes of your understanding. Anna hän avata sinun To see that silmiesi there's more than religion. ymmärrys. There's more than coming to church on Sunday. Että on enemmän kuin vain tulla seurakuntaan sunnuntaina, You can enter into the Holy of Holies vaan sinä voit mennä sinne kaikkein and pyhimpään experience His ja glorious kokea presence and experience hänen, His glorious hänen kirkkautensa ja manifestation. hänen kirkkautensa hallelujah! ilmestymisen. You can experience something fresh and new Jotain uutta today. ja tuoretta tänään. It's available Se on saatavissa right now. juuri nyt. Right now. Juuri nyt. Juuri nyt. Jeesuksen nimessä. Amen. Tulta. Ha ha ha. Woo! Woo! Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Father. Kiitos Isä. Father, I pray right now Isä, minä rukoilen juuri nyt for your people sinun kanssasi in puolesta Jyväskylä, Jyväskylässä. for every child of God Jokaisen Jumalan lapsen in puolesta this place. tässä paikassa. God, I pray Minä rukoilen, that you open the eyes of their että sinä understanding. avaat heidän ymmärryksensä silmät. God, I pray that you enlighten them Että sinä tonight valaiset heidät tänä to iltana. see beyond their Että he circumstances, näkevät to see olosuhteensa beyond their yläpuolelle, natural eyes, to see luonnollisen beyond näön the yläpuolelle, limitations, rajoitusten ylitse, and to behold että he voivat nähdä your glory sinun kirkkautesi and be transformed ja muuttua according to your image. sinun kuvasi Oh, kaltaiseksi. Jesus. Jeesus. Woo, man, I feel the anointing so strong. Täällä voitelu on niin vahva. Woo, hallelujah. Jesus. Jeesus. Hallelujah. Halleluja. Jesus Christ. I'm almost done preaching, but I want to read a verse for you out of Mä oon melkein nyt John. lopettanut saarnaamisen. Mä luen vielä yhden sananpaikan Just bear täältä. with me for 1 second. Ihan hetken. I want to call the person of the keyboard to come here, please. Että jos ihmiset voisi tulla tänne. Just play very lightly and softly. Kevyesti Just soitat. give me some atmosphere. Me sound. päästään tähän hengen I ilmapiiriin. want to read to you John 17, Johannes 17, Johanneksen evankeliumi 17, verse 22. ja jäi 22. I want to read the prayer of Jesus, Minä haluan lukea tämän Jeesuksen rukouksen, what he was praying to the Father. mitä hän rukoili Isältä. Because when Jesus was praying to the Father, Sillä kun Jeesus rukoili Isää, we see a revelation of his heart. me näemme, mitä Jeesuksen sydämessä on. Me saamme ilmestyksen He siitä. was actually saying what was on his heart to his Father. Oikeastaan hän puhui Isälle sitä, mitä hänen sydämessänsä oli. And he was praying for you and I. Ja hän rukoili sinun ja minun He puolesta. was praying for those who were going to come to believe.
Hän rukoili niiden puolesta, jotka tulevat uskoon. Look what Jesus said. I'm not going to read the whole Katso, prayer. mitä Jeesus sanoi. But in verse 22, Jakeessa 22. look what he said about you and I. Mitä hän sanoi sinusta ja minusta? I have given them the glory that you gave me. Sen kirkkauden, jonka sinä olet antanut minulle, minä olen antanut heille. How many believe that Jesus has a lot of glory in him? Kuinka monet teistä uskot, että Jeesuksella on paljon kirkkautta täällä? Look what he said to his father. Mitä hän sanoi isälle? I have given them. Ja Jeesus sanoi, minä olen antanut sen heille. Who is he talking about? Kenestä hän puhuu tässä? Huh? Kenestä? Who is Jesus talking about right Kenestä here? Jeesus puhuu tässä? About the church. Seurakunnasta. About those who are going to come to believe. Niistä, jotka hänen jälkeensä tulevat talking about you and I. uskoon. Hän puhuu sinusta, He said, minusta. Father, Hän sanoi, isä, Father, isä, I have given them minä olen antanut heille the glory kirkkauden, that you gave me. jonka sinä annoit minulle. I'm giving my presence to them. Olen antanut läsnäoloni My heille. anointing, Minun voiteluni, my power, minun voimani, my heavy presence. minun painavan läsnäoloni. I'm giving them. Minä olen antanut sen heille. That they may be one as we are one. Että he olisivat täydellisesti yhtä, niin, että he olisivat yhtä niin kuin me olemme yhtä. I in them and you in me. Minä heissä ja sinä minussa. May they be brought to complete unity to let the world know that you sent me and have loved them even as you have loved me. Jotta he olisivat täydellisesti yhtä, että maailma tietäisi, että sinä olet lähettänyt minut ja rakastanut heitä niin kuin sinä olet rakastanut minua. I want to focus here on the last part of that verse. Minä haluan tähän loppuosaan nyt keskittyä. He said, Father, you have loved them Hän sanoi, niin kuin isä, sinä olet rakastanut heitä, even as you have loved me. niin kuin sinä olet rakastanut minua. How many believe that the Father loves the Son? Kuinka moni uskoo, että isä rakastaa Father loves poikaa, Jeesusta? Do you understand what Jesus is saying right here? Ymmärrättekö, mitä Jeesus tässä sanoo? He's saying, Father, Hän sanoi, isä, you have loved them, sinä olet rakastanut heitä, us, meitä, as much as you have loved me. yhtä paljon kuin sinä olet rakastanut minua, Jeesusta. Woo! Mm. The Father loves you as much as he loves Jesus. Isä rakastaa sinua yhtä paljon kuin hän rakastaa Jeesusta. That's what Jesus said. Niin Jeesus sanoi. And the glory that he gave Jesus, he gives to you. Hän se kirkkauden, jonka hän antoi Jeesukselle, hän antaa sinulle. When you have that revelation of the love of the Father, Kun sinä saat ilmestyksen tästä rakkaudesta, that he loves you Isän as rakkaus. much as he loves Jesus, että hän rakastaa sinua yhtä paljon kuin hän nothing rakastaa will be Jeesusta, possible to you. niin mikään ei ole silloin sinulle mahdotonta. There's nothing that devil can do. Ei, paholainen ei voi silloin tehdä When you mitään. catch the revelation Kun sinä saat tämän of the love ilmestyksen of the Father Isän for your rakkaudesta life, sinulle, sinun elämäsi, he loves you hän rakastaa sinua as much as he loves Jesus. yhtä paljon kuin hän rakasti Jeesusta. This is so true that Jesus came to die on our place. He became our substitute. Tämä on niin totta, että Jeesus tuli ja kuoli meidän tilalle. Hän astui meille kuuluvaan paikkaan. He became a curse for us Hänestä tuli kirous so we could meidän become the righteousness edestämme, of God. että meistä tulisi Jumalan vanhurskautta. He replaced us on the cross. Hän meni meidän tilallamme ristille. We were crucified with Christ. Me olimme Kristuksen kanssa ristiin Our naulitut. sins, our curse, our diseases. Ja meidän syntimme aiheuttavat meidän sairautemme. Miksi? Because the Father loves you as much as he loves Jesus. Se aiheutti sen, koska Isä rakasti meitä yhtä paljon kuin Jeesusta. Let the eyes of your heart be Anna enlightened tonight sydämesi silmien aueta tänä iltana, to see the glorious riches of his calling. että sinä näkisit tämän hänen To kutsumuksensa, see the glorious perintönsä, inheritance. rikkauden. Woo! I feel the anointing so strong here. Koen voimakkaana Jumalan hengen läsnäolon täällä.
Some of you need a fresh revelation of the love of God for your Jotkut life. tarvitsette aivan uuden tuoreen ilmestyksen Jumalan rakkaudesta You have elämään. heard Jesus loves me. Te olette kuulleet, Jeesus rakastaa minua. Yes, I know. Kyllä minä tiedän, For the Bible tells me so. koska Raamattu niin sanoo. But you need to experience Mutta sinun täytyy kokea tämä straight on rakkaus your heart, ihan sinun sydämessäsi. first hand, Aivan tuoreena, and now pouring of the love of God on your life. että Jumalan rakkaus saa vuotaa sinun sydämeesi. Father, the glory Kirkkaus, Isä, kirkkaus, that you have given me, jonka sinä olet antanut minulle. I give them. Sen minä annan heille. The glory of God Jumalan kirkkaus, is the inheritance of the church. seurakunnan perintö. Lift your hands to heaven right now. Nostakaa kätenne pystyyn nyt. Jeesus.